Hellurei, valoa kohti, kappale 10, kuoleman jälkeen. Ihmishengen kehitys ja erittäinkin viime luvussa esittämäni tosiseikat käynevät vielä tajuttavammiksi, jos hieman silmäilemme sen verhon taakse, joka peittää niin kutsutun kuoleman salaisuudet. Kuolemaa voi syystä pitää yhtenä elämän tärkeimmistä kysymyksistä ja se materialismi, joka ilmenee Salomon saarnaajan sanoissa. Sillä niin kuin käy eläimelle, niin käy ihmiselle. Niin kuin eläin kuolee, niin kuolee ihminenkin. Ja molemmilla on sama henki. Ei ihmisellä ole sen enempää kuin eläimelläkään, sillä kaikki on turhuutta. Kaikki lähtee yhteen paikkaan. Kaikki on tomusta tehty ja taas tomuksi tulee. Se materialismi on sokaistunut fyysistä maailmaa tutkiessaan. Että kuoleman arvoitusta ei liioin ratkaise ikuisen autuuden ja ikuisen kadotuksen uskonkappale, sen jo sanoo meille järkemme, jos panemme arvoa järkemme lausunnoille. Julkisessa opetuksessaan suuret uskonnon opettajat ylipäänsä välttivät tätä kysymystä helposti ymmärrettävistä syistä. Uskonnolla, joka ytimeltään on siveellishenkistä elämää, ei sellaisenaan ole välitöntä yhteyttä kuoleman kysymyksen kanssa. Tämä kysymys tulee vasta toiselle sijalle, sillä meidän täytyy valita epäitsekäs henkinen elämä riippumatta siitä, minkälainen kohtelo meitä odottaa kuoleman jälkeen. Meidän rakkautemme totuuteen on oleva vapaa, ei minkään katsantokannan kahlehtima. Tätä kohtaa uskontojen perustajat pitivät silmällä ja sen tähden he julkisesti usein salasivat tietonsa. Meidän päivinämme sitä vastoin on kuoleman porttia nähtävästi avattu raolleen, ehkä vastapainoksi sillä aineellisuuden epäuskon ja tulikiviopin virralle, joka uhkasi tulvillansa koko maailmaa. Lukuisat henkilöt esiintyvät ja väittävät, että heillä on yliaistisia kokemuksia, että he ovat katsahtaneet henkimaailman salaisuuksiin. Muistakaamme vain, että 10 miljoonat ihmiset kannattavat spiritistisiä oppeja, niin käsitämme, mitä mahtavaa työtä hiljaisuudessa suoritetaan. Tarkastakaamme nyt lyhyesti, mitä teosofiset opit puhuvat tuntemattomasta rajamaasta. Mitään todellista kuolemaa tietysti ei ole. Henki vain vaihtaa olotilansa ja ympäristöään. Kaikille tuttu uni on itse asiassa pienoiskuva kuolemasta, eikä kuolema eräältä kannalta katsottuna ole muuta kuin virkistävä unennäkö. Edellisessä henkeä ja ruumista yhdistävä elämänlanka jää katkeamatta, jälkimmäisessä se katkeaa. Haitaksi ainoastaan ruumiille harvoja poikkeustapauksia lukuun ottamatta. Niin kuin päivän työstä väsyneinä laskeudumme lepoon, niin kuoleman portit avaavat hengelle taivaan, jossa se saa vaivansa unohtaa, miettiä kokemuksiaan ja valmistua uuteen elämäntyöhön. Kun sanomme, että ihmisen henki persoonallisen minätajunnan verhoamana kuollossa erkanee fyysisestä ruumiista, jättäen tämän raadoksi jälkeensä, älkäämme ymmärtäkö asiaa niin, että ihmisen henki olisi ruumiitonta, muotoa puuttuvaa tyhjää ilmaa, niin kuin ne, jotka pelkäävät kuolemaa, tavallisesti kuvittelevat mielessään. Päinvastoin. Ainoastaan persoonaton jumalallinen henki voi olla ilman muotoa. Inhimillinen persoonatajunta, joka itsessään on rajoitettu, ei saata olla olemassa ilman jonkinmoista muotoa. Selvä on, että jos persoonallisuus elää fyysisen ruumiin kuoleman jälkeen, se on puettuna jonkinlaiseen muotoon. Tätä seikkaa onkin viisaus kaikkina aikoina opettanut. Paitsi fyysistä ruumista on ihmisellä vielä toinen sisällinen ruumis, onpa montakin, vaikken tässä helpotajuisessa esityksessä tahdo syventyä käytännölliseen salatieteeseen. Tämä sisällinen henkiruumis, jota on kunnioitettu monella nimellä, astraaliruumis, perisprit, haamu ynnä muuta,
on se aineellinen verho, johon persoonallinen tajunta kuoleman jälkeen on verhottu ja jonka avulla se toimii. Eikä tämä ole mikään perätön arvelu, mikään salaisen filosofian otaksuma vain. Henkiruumiin olemassaolo on kokeellisesti todistettu, puhumattakaan spiritistisistä ilmiöistä, klärvoajanttien näyistä. Alahuomautus. Vertaa edempänä X3 luku, salainen tieto. Ja okkultistien kokemuksista, jotka vapaasti liikkuvat astraaliruumissaan. Tahdon vain mainita, että tieteellisten kokeilijain on onnistunut valokuvata yhtä ihmisen fyysiselle silmälle tavallisesta näkymätöntä salaruumista. Katsokaamme nyt, mikä kohtalo odottaa ihmishenkeä, sen erkaannuttua fyysisestä ruumiista. Kertoakseni ensin, mitä kuolin hetkenä tapahtuu, en saata olla hyväkseni käyttämättä Annie Besantin kuvausta, jonka hän antaa kirjassaan The Ancient Wisdom. Kun kuolo kohtaa fyysisen ruumiin, lähtee eetterinen ruumis, sit on alahuomautus. Salatiede erottaa ihmisessä 7 niin kutsuttua prinsiippiä. 1. Fyysinen ruumis. 2. Eetteriruumis. 3. Praana eli elinvoima. 4. Himot, eläinsielu, eli astraaliruumis. 5. Ymmärrys ja järki, alempi ja ylempi minä. 6. Veljesrakkaus, eli henkinen ruumis. Ja 7. Henki, eli itse, aatmaa. Kun kuolo kohtaa fyysisen ruumiin, lähtee eetterinen ruumis, vieden praanan ja muut prinsiipit, siis koko ihmisen mukanaan, lihan majasta, joksi ulkonaista ruumista sattuvasti on nimitetty. Praana kohoaa ja vetää sisään kaiken ulospäin menevän elinvoiman, joka näkyy aistimiin hiipivästä hervottomuudesta. Aistimet kyllä jäävät vahingoittumattomiksi, fyysisesti täydellisinä ja toimintaan kelpoisina kuten aina, mutta sisäinen haltija on lähtemäisillään, hän joka niiden avulla näki, kuuli, tunsi, maistoi, haistoi. Sinänsä ovat aistimet vain ainekasoja, eläviä tosin, mutta ilman kykyä aistivaan toimintaan. Verkalleen poistuu ruumiin herra, verhottuna eetteriruumiiseen ja vaipuneena kuluneen elämänsä panoraaman katselemiseen, joka avautuu hänen eteensä yksityiskohtiaan myöten täydellisenä. Siinä elämäntaulussa näkyvät kaikki hänen elämänsä tapahtumat, suuret ja pienet. Kunnianhimonsa hän näkee voittoinen ja häviöinen, ponnistuksensa, menestyksensä, tappionsa, rakkautensa, vihansa, kaikkea valitseva mielensuunta. Elämän pääaate astuu selvänä näkyviin ja painuu syvälle mieleen määräten sen tilan, jossa suurin osa kuoleman takaisesta olotilasta on vietettävä. Juhlallinen on se hetki, jolloin ihminen katsoo omaa elämänsä silmästä silmään ja menneisyytensä huulilta kuulee tulevaisuutensa tuomion. Lyhyeksi aikaa hän näkee itsensä sellaisena kuin on, ymmärtää elämän tarkoituksen, tietää, että laki on väkevä, oikea ja hyvä. Sitten katkeaa karkeata eetteriruumista yhdistyvä magneettinen side, elinajan toverit erotetaan ja poikkeustapauksia lukuun ottama ihminen vaipuu rauhalliseen tajuttomuuteen. Jatkuu seuraavassa osassa.